Aika käytetty biisi, mutta ei mua kiinnosta. Let's go. Suomi 100V, Suomi 100V. Älä kesken julien pois me vaan juhlitaan tää päivä ja muistellaan hiukan menneet, miten raskasta oli saada Suomi meille. Suomen lippu nousee taivaaseen, kun Suomi juuli itsenäisyyspäivä. Suomi 100V, Suomi 100V, Suomi 100V, kyllä se on Suomi 100V. Me purataan kovalla äänellä Suomelle, niin kuin aina jääkiekko otteluissamme. Kesällä me grillataan makkaroita ja aina kun aurinko päästää kotipihallamme. Toivot ovat siniset ja valkoiset, ovat pilvet suomalaiset. Tykkää käydä saunassa, se tuntuu mukavalta, kun se mieltä rauhoittaa. Suomi on maa turvallinen, joten tänne monet haluaa. Talvisota en halua muistella tuota sisällissota, en sitäkään vaan ajatella sitä, miten paras maa tää voi olla, vaikka täällä sää ei tuu lämpimäks edes auringolla. Joo. Tämä meni muuten aika nopee. Okei, jatketaan. Arvostan veteraaneja, enkä tarkoita sillä ketään karavanareita. Harmitaa, että joudumme luottamaan alueita Venäjälle, mutta jos se oltaisi annettu, niin ei olisi Suomea. Eikä päästä sinne edes jälpeen päälle, eikä lähkää pelaamaan jäälle. Raivastun välein Suomen säälle ja heillakin jäi taas päälle. Okei, heillä ei liity tähän ollenkaan. Ihanaa, että Suomi on 100-vuotias. Suomen luonto on jotain niin kaunista. Suomi täyttää 100 vuotta, jos et usko, niin kysy vaikka Sauli Niinistöltä. Suomi täyttää 100 vuotta, ei sitä yllätä suotta. Kauan sitten meidän maa oli jään alla, nykyään kävellä normaalisti maan päällä. Suomi 100V, Suomi 100V, Suomi 100V, kyllä se on Suomen 100V. Suomi 100V, Suomi 100V, kyllä se on Suomi 100V. Kunnioittakaa Suomea, koska veteraani taisi olla, että voitaisi olla suomalaisia 100V. Suomi ajatelkaa, Suomi 100V, Suomi 100V, kyllä se on Suomi 100V. Suomi 100V, Suomi 100V, kyllä se on Suomi 100V, yo! Pistäkää tykkäystä, jos piditte. Tämmönen räppi tällä kertaa. Nyt mä yritin niin nopea kuin mä pystyn. Te luulette, että mä en pysty nopeasti räppää, mut hei, nyt mä näytin teille. Come on. Ja tilatkaa myös mun kanava. Ei täs muuta. Kellonappia myös kannattaa painaa, niin teille tulee ilmoitus, milloin mulla tulee uusi video. Ei täs muuta. Se on mun puolesta morjens.